Ja hyvää päivää YouTube-väki, ja tässä on Amnesia Fin ja Craftaja 519 Hei! turpaki. Ja nyt on vähän taas Skyblock ja aloitetaan tällainen Skyblock ja tarkoitus on tehdä mahdollisimman pitkään, miten sit jaksaa tehdä. Teet laavageneraattori. Cobblestone. Niin joo siis. Onko jossain vettä? Täällä on vettä. Ai siellä maassa oli vettä, kato. Oi saatana, ai se oli vettä, vittu. Tossa noin vaan. Nyt tapaa. Ei saatana, mitä vittua tää rupes pomppii itsestään? Mitä vittua tää kävelee itsestään? Joo, semmonen joku bugi tai joku. Isäs, eikö mitä? Mä otan nyt ton laavapalaksi pois tuolta. Oota. Kaivata tuohon kuoppa. Nyt pitää mennä paikkaushommiin. Eikö siinä oo, eikö se tipu tonne maailmaan se vesi? Ilmeisesti kyllä. Paikkaushommat suoritettu. Ahaa. Näin. Oi samperi. Et nyt tee siitä sit mitään väärää. Mitäkään mä voin säätää tällä hetkellä? En mäkään tiedä. Ui vit. No vielä tippuu. Noin. Tuu tosta. Jees. Ihan varmuuden vuoksi. Yksi blokki vielä tänne päin. Ei. Eiku joo. Tarvii vähän lisää dittiä. Teeks mä, ai niin me tarvitaan puuta. Tehdään puusta ekaksi toi puu. Mikä tää? Me tarvii vähän turvausta tohon ympärille. Mistä mä sitä ota? En mä tiedä. Hei tänne hiekat mitä sä sait niin mulle. Ei mulla oo yhtään. Vittu mulla on vaan yksi. Ai jaa, sä menit. Mä otan täältä puolelta vastaan. Mä sain, hihihi. Olen ovela poika. Saiko sä? Sain, mulla on 3. Hyvä. Mä menen crafting tablella tarvitaan. Ei, Tää on ne saplingit, mitä tästä tulee. ne tippuu, voi tippua siis. Se olisi vähän perseessä, jos ne tippuu. Toivottavasti ne ei tippu. Mä sain. Hyvä, mä sain omena. Ai! Sori, se oli vahinko. Ei mikä sulla on vaikeus tossa tää? Häh? Mikä sulla on vaikeus tossa tää? Miten vittua sä sekoat? Mä en saa selvää mitä sanot. Vaikeustaso täällä sinun mapissasi. Täytyy katsoa, kun mä hakkaan kaksi nää täältä. Ja tässä on tuota raakapuutakin vähän se. Minne? Ei Meille vai? Ei kato, niin ettei kato kaikista Juu. Oota crafting table. En mä voi. Tai no joo. Mä jätän yhden raakapuu. Kato, saada sulatusuuni, niin saadaan tehtyä. Charcoalia. Voisit nyt kirveä? En kas tiiä. Noniin. Nyt. Tein jo. Hakku. Noi vittu, mut kun me tehdään maa. Eikä mä kannasti kun tehdä ihan hakku. Voi vittu, miksi toi muuttuu tollaseksi? Ei me voidakaan tehdä muuta, kun meillä ei ole toista vettä. Pitää tehdä hakku. Vippaa mulla yksi puu. Ehkä mä teen ite vaan haku. Et sä tarvii kyllä yhtä puuta. Kun mä pystyn tekemään haku. Hakkaa tota cobblestonea. En mä jaksa. En mä jaksaa. Noi helvetti. Ai niin omena, mä laitan omena tonne arkkuun. Noin. Noin. Mitä sä teet? Sinne me ei hakkaamaan. Menenhän. Niin joku hakkaa täällä hitaammin. Mä teen sun siis sellaisen paikan, missä on pakko. Ei tarvi. Kyllä mä saan ne tästä kun mä hakkaan.
Nyt tää tulee tolatti hauskasti. Älä nyt sä tuu siihen Sama hakkaan. aikaa hakata. Urpo, mä saan kaikki. Ihan sama, kato menee nopeammin. No okei, hakkas sä, niin mä tässä lepäilen. Ne hittoa se yks meni. Tässä mennä tonne veteen. En mä sit tiedä. Mitä vittiaa. Ai. Mitä? Jaa. Namna. Onks täällä jossain Mainlandi? Se on jossain ihan Hanumissa. Niin on, kun mulla on tää näköetäisyyskin vähän paska. Mutta ai satana! Noin. Mitähänkö näköetäisyys mulla on? Missä se on video setting shortin? Kaikkein lyhimmäiset pistit. Kyllä. Paljon sulla koplee? PS-kanti olla. Joo. Oi. Joo, tää laitettais vaikka normaalilla. Paljon sulla koplee? 12 vasta. Oi aurinkossa. Eikö sulla koplee? Sunrise. En mä voi. Kuinka paljon? Vippaan nyt tähän. Lisää. Paljon. 5. Vittu, mulla jäi vaan 4. Tuo kiskuri paska. Se menee sulatusuuni. Me pitäis tehdä meillä koti tänne kans jossain vaiheessa. Voiks mä ruveta laajentaa tästä vähän? Joo, mutta me tarvitsee jotain vielä sulattaa. Ui jumalauta. Häh? Tarvitsee jotain vielä sulattaa tätä. Saplingia ei kanskaan käytetä. Laita se kasvamaan. Joo. Sinne ihan reunaan vaan. Oi, Moonrise, eikö se oo? Puolikuu. Pitäisikö käyttää tikkuja noitten sulattamiseen? Ei, ne tikut kuluu ihan jäätävän nopeasti. Ja katsotaanko se, mikä se on vaikeus tuossa täällä? Joo. Easy. Laitetaan normaali. Back to game. Ei täällä ole hiiltä. Hiiltä onko? En mä oo huono. Se menee sulki. Ochea. Ei me tarvita oikeastaan vielä soihtui. Me saadaan sulatettu tätäkin. Vittu nyt rupes. Näin. Me saadaan puuta. Vittu nyt rupes sataa. Mä inhoan. Oot se Missä täällä on? Ei tarvii. Missä täällä on noin äänet takas? Mulla on hiljaa äänet, mä laitan ne vähän kovemmalle. Mun menes nyt, noniin. Hyvä. Lalalala. Mulla oli vettä, ei. Vau. Niin, joten pystyy tehdä tehdäänkö niin, me tarvitais 2 laavaa sitä. No sitkin, jos se pistää frostiin, me tarvitaan diamanttia. Eiks Mainland oo jossain tuolla päin? No sitkin, mutta koordinaatit. Eiku siis toi ihme... Mainland on aina tuolla siis, mun mielestä. Joo, se on siellä. Mut siis toi Mystery Island, eiks se oo tuolla jossain? Mikä ihmeen mysteeri? Island. Ai ne ei sitä oo tässä. Tää on se 1.2. Mikä? 1.1 siis. Tai se tuolla, kun sieltä sai nyt kaikkea. What the fuck? Siellä oli laavaa. Näköjään. Voi jumalauta, vittu idiootti. Eikö mä tiennyt? Noi vittu, tässä on 2 generaattoria.